minuuttia. No niin. Valmiina. Airot vete. Orstu water. No niin, valmiina, kohta räjähtää. Valmiina, valmiina. Lähdetään mäkin startilla. Veto! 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 Tarkka tahti! Ja veto! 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 Seuratkaa tahtioeroa! Starttihässäkkä ohi! Keskitytään tahtiin! Hyvä voima! Pitkä veto! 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 Keula tahtiin! Veto! Airot samaan aikaan veteen tahdin kanssa! Nyt! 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 Ei aikaisemmin eikä myöhemmin, vaan samaan aikaan.